joskus kehittää sitten pahasti. Ja oli muuten ruma taku. Tosi ruma taku. Hienosti lähti Hawkins taas. Play and go. Pelaa ohjanpalolle. Siihen ja ohjanpalon pieni flikki. Ja sitten ei varmaan Hawkins olisi palloa saanut enää. Mutta sitähän ei voi puolustaa tuossa tilanteessa tietää. Joten sen takia pitää olla lujaa. Tuli vähän myöhässä. Ja joo, kortin paikka. Ja hei. Robert Taylor pääsi nyt virittämään vetoa noista kulmapotkuissa. Hän osaa näitä vapareitakin laukua. Ehdottomasti erikoistilanne spesialisti. Etäisyys maaliin on 25 metriä suurin piirtein. Sinne asetellaan ja Suomi tekee omaa muuria myös. Ja sitä tuupitaan pois, kun etäisyys siinä pitää Kazakstanin muuriin olla. Kairinen myös pallon takana. Enemmän tämä on pidattu kuitenkin oikea jalkaiselle. Lupa tulee. Tori vapaa potku on erinomainen ja menee maaliin! Robert Taylor! Tätä herkkua ei ihan hirveästi ole Suomen maajoukkueen peleissä viime vuosina nähty. No nyt nähdään! Robert Taylorin vapaa potku! Kazakstanin verkko ja Suomi saa ansaitseman 1-0 maali. Rotettu ja mietitään, katsotaan tästä. Joo, saa näpipäliin tietysti siinä, niin nyt vähän parempi kuvakulma tästä. Ja hyvin just siitä muurin päältä ja tarpeeksi kova, tarpeeksi laittaa. Ja Veska ei millään kerkeä mukaan siihen, niin Shatsni ansaittu. Oli todellakin ansaittu maali. Shatski vain 185 pitkä maalivahdiksi ja siinä torjunta jää jotenkin puolitiehen. Sillä ei ole väliä, sillä on väliä, että Suomi johtaa yksi. Lippu nousee. Se on merkiksi, eli ei kulmapotkua tuosta. Joo, ja toi, ei enää voi tulla yllätyksen kaikille, jotka on kentällä. Kazakstanin ihan joka pelaaja haluaa voittaa pallon. Eli jos sulle syötää pallon jalkaan, tiedosta on sulla pelaaja selässä, onko se yrittämässä tulla selässä siitä haltuun. Nyt varmasti Selman tiedostaa ainakin tuon yhden jälkeen jo, että sieltä tulee kaveri kovaa pallon päin. Nyt purkaa hyvin Suomi pressinille. Sen ja Hoskonin kautta saadaan Kailiselle. Silloin Lukas Radetski oli enemmän. Pyytää palloa ja sen myös saa. Niin pelaa Suomi nyt. Pallo laitaa Alholle. Vorkovski on vastassa. Vorkovskilla se keltainen kortti. Nyt voisi haastaa Alho. Yrittää tehdä, mutta mihin? Tuntuu siinä itse kentäpintaa, niin ilmeisesti pohja kramppaa. Jatkuu, kun Alho makaa nurmepinnassa. Päästi ylös vain. Käteen se otti. Käsi oli. Hoskonen myös nousee tukemaan hyökkäystä. Yrittää hankkia vaparia. Sitä saa. Tällä kertaa tulee. Tupla vaihto Kazakstanilta tähän väliin. Täällä tulevat numero 16. Jerkin Tapalo. Jerkin Tapalovan oli se. Kyllä täällä tulee vielä Lev Skvortsovkin sisään. Tapalohan oli se, joka seurasi lähietäisyydellä, kun oli Rantman upotti pallon takakulmaan. Kaikki syyt niskoilleen siitä maalista. Eli tripla vaihto vielä tähän väliin. Nyt Suomen pitäisi myös tehdä todennäköisesti vaihto, koska Nikolai Alho tuolla ei. Ei ihan kunnolla pysty ja pohja kramppaa, kyllä se vaihto on tuosapeli. Niin usein niin saattaa tapahtua. Toki tässä on vielä aikaa. Aikaa molemmilla. Orasovin kulmapotku. Ja siihen pääsee väliin. Ja sieltä tulee Kazakstanin maali. Bakhtiar Chajudino puskee pallon verkkoon ja Kazakstan juhlii Olympiastadionilla. Nyt tulee kyllä niin kylmää, niin jäätävää vettä Suomen niskaan kuin vain olla ja voi. Vielä nyt tarkastellaan sitten maalia. Tulee se tieto. Ei tässä nyt näy ainakaan tämän hidastuksen perusteella mitään ihmeellistä. Sinne se menee tolpan juureen. Erinomainen, jos haettiin etualueelle ajoitus. Sieltä tulee numero 19, onko se Zainudinov, joka siihen tulee pomppaa ja erinomainen pallo. Ja aivan takanurkkaa tuossa noin. Hyvä maali, totta kai niin kuin, että otetaan vauhti pois, pyrit ottaa juoksijat vauhin pois, jos näet siinä, nyt ei nähty tuossa.